Nyt jos täällä ei ole sitä Cassiopeiaa, mä menen TCG-kaupeen ja sanon Jussille aa! Moikka kaikille, Otto tässä ja tänään lähdetään Shrouded Fablein kimppuun jälleen kerran, koska me halutaan Cassiopeia. Ei mitä tahansa Cassiopeaa, tällä kertaa mä muistan spesifikoida. Me halutaan se Cassiopeia, jossa se koodaa PHPtä ja taustalla on Sylveon. Se on mun lemparikortti tästä setistä. Mä haluan sen. Mä oon nähnyt sen kerran oikeassa elämässä. Me tehtiin livestriimi tuossa muutama viikko sitten Kaskemin ja TCG-kaupan kaa. Avattiin Shrouded Fable ja Stellar Crownia. Oli ihan superhauskaa. Siellä joku, muistaakseni Matias7b, sai ton Cassiopeian. Mut mä haluan sen, koska mä rakastan Eeveelutioneita ja mä koodaan. Täydellinen kortti mulle. Joten nyt lähdetään yhdessä tällaisen kimppuun. No tämä tässä on semmonen kuin Booster Bundle. Ja nämä Booster Bundleit ainakin aikanaan oli kuuluisia siitä, että niissä oli tosi hyvät pullreitit. Joten me luotetaan siihen myös tänään, eiks niin? Booster Bundleissa tulee 6 kappaletta boostereita messissä. Siinä lukee Shadowy Secrets and Toxic Tricks. Kuulostaa huonolta ystävyyssuhteelta. Mitä me halutaan täältä? Nyt on se Cassiopeia. Mitä me ei haluta, on yhtään Munkidoria. Mä en niinku noista muistakaan ihan hirveästi välitä, mutta mä oon saanut tosi kauniin Fezzendipitin ja ihan tosi kauniin Okidogin. Ja mä oon lämmennyt niille. Mä en oo koskaan avannut tällaista Booster Bundlea ennen, joten veitsi. Myös piparminttuteita, koska ulkona rupeaa olla jo aika kylmä. Mä en tiedä, onks nää Booster Bundleit nykyään korvannut ihan kokonaan, kun ennen oli pre-release-kittejä, jos tuli niinku pre-release-tavaraa. Ja kasaboostereita. Vai onks ne kaksi eri tuotetta? No tää on vähän niinku tämmönen mini-liitrinerboksi. Se tästä tulee melkein yhtä paljon boostereita. Okei. Tätä voi varmaan potentiaalisesti käyttää myös dekkiboksina. Nice. Joo, tää on tosi hyvä. Tää voi säilyttää näitä. Tää menee kivasti kiinnikin. Cool! Ei hassumpi idea. Vaan yksi Okidogi ja yksi Munkidori. No tääks me silleen, että me jätetään nyt vikaksi sitten toi Munkidori, kun se on meidän superlemppari. Joten pikemmittä puheitta. Sekasotku. Koodi. Lähdetään liikkeelle. Meillä on vesi, energia. Abs. Houndoom. Taskupöllö. Fracture. Pekoni. Hourglass. Genesect. Stuffle. Golbat ja Tapu Bulu. Mut hei, mä tykkään Tapu Bulusta, arvatkaa miksi. Sillä on samanlainen nenäkoru kuin mulla. Se on aika hyvä nenäkoru. Se tuo onnea. Toisko Pecharunt myös? Ootteko te ylpeitä, kun mä muistin sen nimen muuta? Kaikkien näiden vuosien jälkeen. Lehti, energia. Joltik. Drowsy, mitä tossa tapahtuu? Drowsy on humalassa. Aa, tötterä. Golbat. Mitä? Aa, Decidueye. Cold Resistenacity. Peruna. Haxorus. Okei. Okay. No mitä mä puhuinkaan tossa aikaisemmin niistä hienoista artworkeista? Mut tätä Fezzendipitia mulle ei oo. Mulla on japaniksi se toinen näistä artworkeista. Mutta tää ei oo yhtään hassumpi. Ja tässä on tällaista niinku tekstuuria. Wow. Mulla tulee aina tästä Fezzendipitistä mieleen se pahis Kung Fu Pandasta. Jaa, koperäisiä. Cool. No, Fezzendipitistä puheen ollen. Koodi. Hei, meillä on tämmönen reverse-energy. Mä haluaisin niin kovasti sellaisen reverse-metalli-energyn. Action. Houndour. Humalainen Drowsy. Abs. Curem, mitä sä teet täällä? Paarit. Peruna. Academy of Knights. Taskupöllö ja... Oho! Tämä on siisti. Siis se on niinku automoottori. Ja tää on tämmönen niinku teräjuttu. Se on automoottori, jolla on lamppu päässä. What a time to be alive. Mut hei, sillä on niinku metal-tyypin iskui.
Repavroom. Cool. Rakas Pokemon Company, jos teidän täytyy tehdä Pokemoneita auton moottoreista, niin on aika hankkia uusi ideointiryhmä ja uusi boosteri. Kuori. No niin. Metal Energy! Pitkästä aikaa. Dusclops. Töttörä. Bumbati John. Zubat. Janine Secret Art. Iron Moth. Slitherwing. Iron Moth ja Slitherwing peräkkäin. Cool. Kassiopea! Mut väärä Kassiopea. Sun pitää olla full artti. Usko huvikses. Shidora ja... Okei, Petcherunt EX. Onpa masentuneen näköinen. Pelastaja. Oki, dogi. Oki dogin nimi muuten ranskaksi on sikana parempi. Se on bon inu. Bon inu. Niinku sana bon, joka on niinku hyvä ranskaksi, ja inu, joka on japaniksi koira. Niinku hyvä koira. Good boy. Ihan sikana parempi nimi. Anyway, energia. Taskupelille. Kisuli. Samakko. Lepakko. Väärä Kassiopeia. Decidueye. Kerevit Knight. 06 Machinations. Joltik ja... Joo! Cool! Siis Janine on ihan loistava hahmo. Ja mä tykkään Full Art Trainerista ihan tosi paljon. Sä et oo Kassiopeia, mut kyllä se kelpaa ehdottomasti. Tätä äkkiä sleivet tee kaskemmin. Saa kohtausta. Ihan törkeen siisti. Ihan sairaan hyvä tää booster bondeli. Tää tuli vielä Okidogi niinku paketista. Mitä hittoa? Hei, kannatti herätä. Vika boosteri. Munkidori. Ei olla saatu muuten yhtään Munkidoria. Tää päivä on potentiaalisesti hyvä. Nyt. Come on. Rukoillaan kolmelle jumalalle, eli Arceus, Bidoof, Kaiba! Jos on OG Metal Kakefani, muistaa ton läpän. Siitä on varmaan 4 vuotta. Basic Energia, Axiom, Sneasel, Hyi, Dartrix, 06, Malamar, Sylveon. Ai miten sievä. Se on muuten kiukkosen näköinen Sylveon. Sitten meillä on Dusclops, Fracture, ja päivän viimeinen veto on... Pöpön alle. No ei puhuta siitä, mutta sen sijaan katsotaan mitä kaikkea siistiä me saatiin täältä. Booster bundelista. Reverse Holo Energia. Sitten me saatiin tää Petcherunt. Repavroom EX. Sitten me saatiin tää Fezzen Dipity. Mä en tiedä onks tää niinku... Se on Secret Rare. Se on Secret Rare, koska siinä lukee tuolla 92-64. Secret Rare, cool. Meillä on Secret Rare Fezzen Dipity. Ja sitten Janine's Secret Art, joka on Secret Rare myös. Se oli ehdottomasti mun lemppari. Jätä kommenttiin, mikä oli sun lemppariveto tältä päivältä. Mitäs me nyt tykätään näistä booster bundleista? Mä tykkään niistä ihan tosi paljon. Ainakin niinku vetojen puolesta, niin tää on ihan loistava. Niinku hintaan sä nähden, tää on varmaan paras tapa saada boostereita muutenkin. Suosittelen käymään TCG-kaupan sivuilla nappaamassa vaikka tällaisen booster bundlen. Tai jotain muuta siistiä. Tää on kanastaa. Jos sä oot Kassiopean, voit nauraa mulle kommenteissa. Jätä jotain siistiä kommenttiin tuonne alle. Tykkää videosta, jos tykkäsit siitä kanssa, muista tilaa Metsin kanavaa ja hei, mulla on jäsenyydet auki. Jos jotain kiinnostaa liittyy mun kanavan jäseneksi, mä laitan sinne vähän jotain behind the scenes hauskaa tai tälleen, jos haluat tukea mua muutenkin. Ei mikään pakko, mutta jos haluat liittyä, niin liity. Hei, kiitos kun katsoit videon ja me nähdään ensi kerralla. Moi!